No niin. Minä olen kehittänyt tämmöisen tehottoman talouden ajatuksen, tehottoman tuotannon idean uudelleen, tehottoman tuotannon, joka tuottaa vain pieneltä alalta tuommoisia tämmöistä pientä tehotonta perunaa. Tuo perunan varret ja rikkaa ruoho. Tähän perunamaan kulmalle kaivetaan syvä kuoppa ja nämä rikkaruhot upotetaan tänne perunamaan alle ja päälle multa. Samoin perunamaan keskelle. Siis perunavarre pannaan takaisin perunamaan sisään, alle, mullan alle peittoon. Ja näin jatketaan. Sitten tänne perunamaan ympärille tuonne kylvetään tuhkaa ja rikkaruoho upotetaan kans maan sisään tähän perunamaan ja maanpinnan alle. Kaivetaan kuoppaan. Komposti upotetaan ehkä noin metrin syvyyteen tänne keskelle perunamaa. Tehdään metrin kuoppa ja sinne lyödään kaikki komposti. Jäte tänne perunamaa alle, jolloin perunat kasvaa, varret ja peruna kasvaa aika lailla tuon näköiseksi. Aika isoja perunoita, mutta tämä on tehotonta tuotantoa, jota yhteiskunta ei tue. Tämä on tehottoman taantuman Suomen elinkeinorakenteen tulevaisuus. Olemme matkalla kohti kehityksellistä keskiaikaa. Keskiaikaa. Tänne. Ja tähän kannattaa sijoittaa ja satsata työttömän kaikki energia, koska mikään kikitys, kyykytys, kakatus, kokotus ja talkootöiden teko ei hyödytä hevon paskaa. Eikä se lannota edes tätä maata, koska siinä ei tule konkreettista hevon paskaa. Ei ole poliittista puoluetta, ei ideologiaa, ei ajatusta, joka luopuisi vallitsevasta talousjärjestelmästä, jolloin kehityssuunta on tämä. Röllikyläköyhyys, eriarvoisuus on tämän talousjärjestelmän ja valtajärjestelmän, lainsäädännön ja koko yhteiskunnan ylin ja päämäärätietoisin periaate. On tuleva romahdus kohti tehotonta taloudenpitoa kaikista tehottomimmissa muodoissa. Eli talikko ja lapio. Tähän kaivetaan kuoppia ja tänne alle upotetaan komposti, multa ja kaikki. Ja näin saadaan aika tehoton taloudellinen toiminta, hökötyksiä, slummeja, köyhyyttä, täitä ja luteita, riitulaita kuteita. No perkele mikä paska. Mutta paskallahan se maa kasvaa. Oikein hyvin paskalla kasvaa tämä maaperä. Se kasvaa ja kasvaa, tuottaa mitä tuottaa, mutta siis tehotonta taloudenpetoa.